Hirveen hampaa tuon läski tuossa sai vanilähetyksen, niin olisi tarkoitus tämä nyt avata ja katsoa, mitä tämä pitää sisällään. Teippauksia. Auki ja hyvin on teipattu kyllä. Ei puoli päivää kun saa tämän auki, mutta ja täältä tuli tällainen ei lappunen herveen, jotta elämä ei olisi liian herveellistä, tein Juho. No niin, ja siinä oli piirrettykin pieni kuva sinne. Katsotaanpas mitä täällä. Oi oi. Täällä on vihiriä hirviö pistetty tulemaan. Oi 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 oi. Täällä on toinenkin vihreä hirviö ja siellä on ilmeisesti lähettäjä pistänyt kuvansakin tuota kylkeen. Vihreä hirviö. Jaha, ja täällä on taas hammasharja. No, pitääpä tämä antaa taas hampaalliselle luikulle sitten käyttöön se. Sillä varmaan vähän enemmän tarvetta. Ja sitten täällä tietenkin body lotionia. Mutta nyt ainakin tuota lotionia on että niin tuota, oho, 5-euronenkin pistetty. Nythän tässä ollaan ihan massikeisareita. Ja sitten täällä on makarylliä. Oli täällä vielä 5-senttinen. Täällä on kunnon massikeisareita. Ja sitten täällä on pistetty, että on käyty Hesburger Kuusamossa. Herkkukirttely tuplasuklaalla on 2 kertaa ostettu näköjään. Se on varmaan ollut herkullista. Mutta kiitoksia hirveästi Juholle lähetyksestä. Tämmönen oli ihan miellyttävä yllätys. Mutta jotta lähetyksen avaudu ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni megapaula. Noin, kiitoksia vielä kerran ja muutkin saa mulle pakettia lähettää. Osoitetiedot löytyy kanavan tietoja välilehdeltä. Se on morjes!